Terve taas kaikille. Kuvataan tällä kertaa mitä seuraavaksi tehdään. Mä siis aloitin helmikuun alussa silloin sen mun dieettiprojektin, mistä kuvasin kuukauden pätkän tänne mun YouTube-kanavalle. Nyt mulla on sitä dieettiä takana reilu pari kuukautta. Ja nyt mä voisin vähän kertoa mitä sen suhteen on käynyt ja mitä ajattelin seuraavaksi sitten tehdä. Mä aloitin tämän dieettiprojektin 8. helmikuuta ja nyt on 24.4. Ja mulla on tullut paino alaspäin 5,8 kiloa. Se on aika hyvä siihen nähden, että tässä nyt on 2,5 kuukautta väliä. Ja mitä muuta on käynyt? Vyötärön ympäryksestä on lähtenyt melkein 10 senttiä. Vyötärön ympärys oli 88 senttiä kun aloitin ja nyt se oli 79-78, vähän riippuen millä tavalla mittaa. Koska tuolla mittanauhalla kun mittaa, niin vähän kun mittaat eri tavalla, niin se vaihtelee se tulos ihan älyttömän paljon. Mutta siis todella hyvät tulokset jo tähän mennessä. Ajattelin vielä jatkaa tän huhtikuun ja toukokuun tätä mun dieettiä ja katsoa minkälaiseen kuntoon tässä pääsee. Ja kissat tietysti ottaa chillisti näin aamun kunniaksi. Vai mitä niin? Molemmat nukkuu niin sikeästi. Niin. Nyt on menossa taas parturiin, katsotaan mitä tulee lopputulokseksi. Tämmönen kampaus tällä kertaa. Tuli tämmönen mainosposti, mun pitäisi ilmeisesti matkustaa Tohmajärvelle, eli mun kotipaikkakunnalle. Pitää ilmeisesti jossain vaiheessa matkustaa. Seuraavaksi päästäänkin siihen, että mitä mä ajattelin seuraavaksi. Elikkä nyt pääideana olisi ruveta käymään PT-kurssia, joka mulla on ollut vuodessa 2023 asti. Sen on kertaalleen käynyt jo. Ja ajattelin käydä se uudestaan läpi ihan vaan muistin virkistämiseksi. Ja nyt kun on tätä YouTube-uraa aloitellut tässä, niin jos sitä rupeaisi jonkinnäköistä valmennustoimintaa aloittelemaan tässä. Tässä siis pikkuhiljaa kuljetaan kohti unelmia. Katsotaan mitä niistä tulee ja mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Yritän myös vähän saada kehitettyä näitä mun YouTube-videoita. Rupeisin vähän paremmin ideoimaan, että mitä näille videoille voisi tulla ja miten voisin näitä editoida ja tehdä näistä parempia. Nyt näitä on kuitenkin tullut tehtyä semmonen 3-4 kuukautta kohta. Mutta näillä mietteillä eteenpäin ja katsotaan taas viikon päästä uudestaan. Se olisi moro!